Mitä se? Mikä fiilis Assan kisasta? No, toistaiseksi tärkeä hyvä. Nyt alkaa meillä Petskun kanssa toi pari pujottelu. Tää on lähtenyt. Paraatilaji. The pipe. Niitkö menestystä? Kyllä tuli niitettyä, joo. Joo, eli pei. En valitettavasti vienyt. Oli tavoitteena, koska ainoa mikä meikältä puuttuu SMistä on toi pipin kulta, mutta se jää ensi vuoteen taas sitten. Mutta kuitenkin tuli muralautanen ja naisten laskusukat. Kyllä niillä kelpaa. Ja 100 €. Kyllä niillä kelpaa mennä. Itse luulee, että toi Petja oli ihan vitun tiukoilla. Mäkin luulen, että se laitan kaikki rahan elikoon jänne Lipsanen puolesta. Lipsanen veti kyllä ihan helvetin hyvin. Enemmän kokonaisuuden. Mitäs luulet? Tuukon frontlippi. Lipsanen oli siinä skaatteet. Petja lähti kesken kaiken veneen. Epäurheilijamainen käytös ei ansaita paljon. Kyllä, keltainen kortti. Hei saatana, Lipsanen voitti. Lipsanen voitti. Teromallinen toinen.